Hei ja tervetuloa Keski-Suomen opistolle. Keski-Suomen opisto sijaitsee Äänekoskella Suolahden kaupunginosassa, Suojärven rannalla ja Jylhän kirppuvuoren vieressä. Meillä Keski-Suomen opistolla voit opiskella nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi 3 vuodessa. Opiskelemaan päästä heti peruskoulun jälkeen. Nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajakoulutuksen runko näyttää tältä. Lisäksi toteutamme vuosittain leirikouluja, joita peruskoulut meillä tilaavat, sekä monenlaisia muita tapahtumia. Leirikoulut ja tapahtumat ovat osa opiskeluamme. Opiston alue koostuu 4 rakennuksesta. Ensimmäinen talo on puutalo, jossa on opiskelijaravintola Kapusta. Puutalon juhlasali, toimisto mihin tulee posti ja jossa hoidetaan opiskeluun liittyviä käytännön asioita. Puutalosta löytyy myös opettajien huoneet ja opetustiloja. Seuraava rakennus on kivitalo, josta löytyy 2 ATK-luokkaa, kuntosali, liikuntavälinen varasto, retkeilyvälinen varasto, kielistudio ja lisäksi opetustiloja ja yläkerrasta majoitushuoneita. Seuraava rakennus on mineriitti, jossa on majoitushuoneita ja valokuvauslaboratorio. Viimeinen rakennus on tiilitalo, jossa on suolahtisali, bändikämppä, opetustiloja ja asuntoja. Opiston rannasta löytyy myös nuotiopaikka ja rantasauna. Samoissa Keski-Suomen opiston tiloissa toimii humanistinen ammattikorkeakoulu, jonne voit hakea heti opiston jälkeen.
koulutustarjonta on opistolla seuraavanlainen. Nuorten ammatillista koulutusta edustaa nuoriso- ja vapaa-ajanohjaajan perustutkinto. Aikuisten ammatilliselta koulutuspuolelta löytyy nuoriso- ja vapaa-ajanohjaajan perustutkinto, lasten ja nuorten erityisohjaajan ammattitutkinto, koululaisten aamu- ja iltapäivätoiminnan ohjaajan ammattitutkinto sekä koulun käyntiavustajan ammattitutkinto. Yleissivistävällä koulutuspuolta edustaa Rockbreak-linja, joka on erilainen välivuosi musiikista kiinnostuneille nuorille. Lisäksi yleissivistävää koulutuspuolta tukevat lyhytkurssit. Opistolla on monipuoliset ja korkealaatuiset tilat niin opiskeluun kuin myös juhla- ja kokoustiloiksi. Käytössä ovat muun muassa Puutelon juhlasali, Johtola, Pakari, Suolahtisali, sekä monia muita tiloja. vapaa-aika sujuu opiston asuntolassa mukavasti ja rennosti. Opistolla on oma kuntosali, Bändikämppä, kirjasto, ATK-tilat, valokuvauslaboratorio sauna, ja lisäksi muutamia liikuntasalivuoroja. Opisto on mukava paikka opiskella ja asua. Opiston luonneet eri tapahtumat, joita myös itse järjestämme, antavat mukavaa piristystä arkeen. Mutta nyt on meidän nuoremme poistua. Kiitos seurastanne, jonkun seurasta ja näkemiin. Nyt on meidän aikamme poistua. Kiitos näkemiin. Oliko siinä?